Missä lastenhoitaja on? Mitä tämä on? Hei, minä olen Anna. Ja tässä meillä on läppäri. Kannettava tietokone siis. Voikohan läppäriltä katsoa lastenohjelmia? Pidätkö sinä lastenohjelmista? Emma Kulta, etkö haluakaan katsoa lastenohjelmia? Ihanan pehmeä. Olet oikeassa, Emma. Tämä on ihanan pehmeä. Näitkö, miten Emma piti läppäristä? Minulla on ajatus. Läppäri. Näistä kuutioista teen Emmalle sängyn. Noin. Katso, miten hienon sängyn teimme Emmalle. Pehmeä sänky. Emma, pidätkö uudesta sängystäsi? Joo, se on ihana. Hei, missä mun läppärini oikein on? Hei Anna, oletko sattumalta nähnyt läppärini? Hei Iida, kyllä olen. Läppärisi on Emmalla. Läppäri! Emma Kulta, tarvitsen tietokoneeni. Minun pitää tarkistaa sähköposti. Tietokone! Selvä Iida. Tule Emma. Emma piti niin kovasti läppäristä, että hän ei enää halua antaa sitä takaisin Iidalle. Mutta minun pitää tarkistaa, olenko saanut tärkeää työpostia. Mikä neuvoksi? Keksin. Anna, auta! Emma, teidän vaihtokaupat. Sinä saat sängyn ja minä saan läppärin takaisin. Entä näin? Haluatko nyt tulla sänkyyn? Anna, miksi ihmeessä Emmalle ei enää kelpaa hänen ikioman sänkynsä? Minä taidan tietää miksi. Emman sänkyhän ei ole yhtään niin pehmeä kuin Iida sinun läppärisi suoja. Niinpä. Pehmeä. Mutta miten minä sitten aika voin tarkistaa, olenko saanut tärkeitä sähköpostiviestejä? Minä tiedän, mikä neuvoksi! Tästä Emma varmasti pitää. Noin, Nalle. Otetaan vanha peitto pois. Ja ihana vaaleanpunainen karvainen peitto tilalle. Ja tämä Nallekin on pehmeä. Katsotaan, kelpaisiko uusi sänky Emmalle. Voin tarkistaa sähköpostini. Jaha, katsotaanpa. Hyvä. Tein sen mitä piti. Emma Kulta, nyt voit taas ottaa tietokoneeni takaisin käyttöön. Kiitos Iida. Emma ei enää varmaan tarvitse läppäriäsi. Pidätkö sinäkin pehmeistä peitoista? Nähdään ensi kerralla. Näkemiin! Näkemiin!